ja minun lähtömaani Turkin mukaan lukien eivät noudata Jumalan lakia, eli yhteiskuntaelämässä, vaan ne keksivät ihminen viisaampi, keksi nykyaikaisempi ihminen, keksi paljon parempi kuin tuo vanhanaikainen Jumala, mitä on 3-4 tuhatta vuotta sitten antanut ihmisille. Mutta kun jonkun ajan kuluttua huomataan, että se ei ole yhteiskunnan hyväksi tai yksilön hyväksi, ja ruvetaan muuttamaan uudestaan ja parantamaan ja keksimään uudestaan, sovittamaan sen aikaan tarpeisiin. Mutta Jumala on Tooraan, psalmiin, evankeliumiin ja Koranin kautta ihmisille antanut, mitä heidän hyväksi on. Eli niin kuin sanon, se tietenkin vain perustuslaki, ei se sinänsä pelkkä Korani riittää, mutta meillä on sen lisäksi profeetta Muhammedin perimätieto, eli käytännössä miten hän toteuttanut ja Koranin määräykset, elänyt ja kehottanut. Eli Korani ja profeetta Muhammedin perimätieto on muslimien se ohjekirja maanpäällisessä elämässä. Kiitos. Korjasit kysymystä ihan oikein, että mikä on Koranin merkitys muslimille, ja totesit, että muille kuin muslimeille muissa ihmisissä on paljon sellaisia, joille Koranilla ei ole mitään merkitystä, ja tästä pääsemmekin luontevasti siihen kysymykseen, että mitä on maallistuminen? Mitä maallistuminen islamin näkökulmasta katsottuna on? Edelleen tietenkin, kun puhutaan siis muslimista, maallistuneesta muslimista, eli hän on käytännössä kyllä usko islamin perusasiat, eli Jumalan olemassaolon ja Koranin Jumalan sanaksi ja profeetta Muhammed tunnustaa profetaksi ja kuoleman jälkeisen elämään ja niin edelleen. En usko, mutta joko himonsa, ahneutensa tai muista ton kuuluisa, saako sanoa saatana, en kiroile, vaan totean saatanan houkutuksena, että hän tavallaan tekee sellaisia asioita, mitä muslimin ei pitäisi tehdä. Esimerkiksi hän kyllä voi juoda alkoholia, mutta hän on samalla muslimi. Tiedät, että se on kielletty, mutta ehdottomasti kieltäytyy sianlihasta. Sekin on kielletty. Hän ei rukoile päivittäin 5 kertaa rukoukset, mikä on pakollinen. Mutta hän pitää joka Ramadan kuukauden aikana paastoa. Eli se on sellainen, että ei kokonaan luovunut uskosta, mutta sillä tavalla maallistunut. Eli tuon puoliseen elämään ahkeroimisen sijaan hän rupeaa keräämään maallista omaisuutta. Nämä keinoja voi olla sallittu vaikka mitä. Eli väärin keinoin ja sortamalla tai huijaamalla, petoksella. Eli henkilö on kysyttyä, hän on muslimi, tietyt piirteet hänellä on, ja hän noudattaa joitakin tai välttää joistakin asioista, mutta toisaalta tekee yhtä kiellettyjä asioita tai on tekemättä sellaisia pakolliseksi määrättyjä asioita. Eli ymmärränkö oikein, että maallistuminen islamissa on sitä, että ollaan niin kuin puolittain, mutta ei täysin? Joo, kyllä se, että kun puhutaan paljon maallistuneista kristityistä, kun mä niin kuin sanoin omasta mielestäni riittävän pitkään Suomessa eläneen näen, että maallistunut kristitty on siis todella maallistunut. Se on 80% kallistunut maanpäälliseen elämään. Mutta maallistunut muslimi on sellainen, että se on siis vähän kuin 50-50. Eli joita ei luopu siitä eikä luopu tästä. Siinä on se minun asia. No niin, nyt Hannu ottaa kantaa siihen, että onko maallistunut kristitty nimenomaan 20/80 vai jotain muuta, vai onko tämä ihan väärä tapa ajatella asiaa? Ole hyvä. Mä tässä kun sä heitit hiukan piikkiä tiettyyn kristinuskon käyttäytymiseen, mä veikkaan, että voi olla näin, että islamin kulttuurissa tämä yhteisön, kutsutaan sitä tueksi tai kontrolliksi, miten se sanotaankin, on sen verran vahvempaa, että sen takia voi olla, että sen takia niin kuin tämä 50-50 toteutuu enemmän kuin tässä, kun luterilaisella puolella taas on tämä 20-80. Mutta maallistuminen mun mielestä kieltämättä on se, että jos sanotaan näin, että pakana uskonnoissa, mä ajattelin alun perin, on joku pyhä paikka. Ihmiset menee sinne pyhän paikkaan ja tekee tietyt jutut. Sitten elää muuta elämää. Sitten ne menee taas sinne pyhän paikkaan, missä oletetaan, että on Jumala. Kristinusko sanoo, että Jumala on, näkee koko ajan. Koko sun elämä on pyhä. Kaikki mitä sä teet on Jumalan kannalta oleellista.
Ja silloin koko meidän elämästä tulee Jumalan palvelusta ja Jumalalle kuuluvaa ja silloin mikään ei ole vähemmän arvosta Jumalan silmissä. Mutta silloin kun meidän elämässä tulee tämä 20-80, se tarkoittaa just sitä, että mä ajatellaan sunnuntaina teen nämä jutut ja tuolloin teen nämä jutut, mutta nämä muut jutut on mulle kuuluvaa juttua. Ne on omia normaaleita asioita, jolloin mä en muista sitä, että mä oon Jumalalle kuuluva ihminen, Jumalalla on mulle suunnitelma ja hän odottaa, että mä voisin elää nekin ajat Jumalan kunniaksi. Olkoon siinä. Kiitos. Koska olemme hyvin aikataulussa, niin minä uskallan poiketa valmiista kysymyslistasta ja palata tähän maallistumisteemaan vielä sillä lailla, että mikä on kristinuskon suhtautuminen sellaisiin ihmisiin, jotka eivät usko mihinkään Jumalaan. Ole hyvä, Hannu. Siis tarkoitatko agnostikkoja vaikkapa vai mitä sä tarkoitat? No agnostikkoja taikka sitten ihan ateisteja. Kun mun mielestä te kumpikin vastasitte maallistumisen niin kuin siitä näkökulmasta, että henkilö on enemmän tai vähemmän mukana islamin tai kristinuskon piirissä, mutta ikään kuin liudentuu, vesittyy pois. Mutta on sitten sellaisia ihmisiä, jotka eivät alun alkaenkaan usko mihinkään. Mikä on kristinuskon suhtautuminen sellaiseen? Toi on sun väite, että ei alun alkaenkaan usko. Mutta mä ajattelin vaan, että me kieltämättä on monia ihmisiä, joilla on niin kuin kristinuskosta jäljellä jäsenyys kirkkoon eikä paljon muuta. Ja silloin ehkä meidän kirkon kipupiste on se, että meillä on kirkkona, me joskus enemmän ollaan kiinnostuneita siitä, miten me säilytetään niitä kirkon jäseninä, kuin että miten me voitaisiin tukea niitä uudelleen löytämään elävää suhde Jumalaan. Kiitos. Entäs Mustafa, mitä mieltä sinä olet semmoisesta ilmiöstä, että on ihmisiä, jotka... Hannu kiisti, että onko ihmisiä, jotka eivät usko mihinkään, mutta jos mut kuitenkin käytä vielä samaa ilmausta, että on ihmisiä, jotka eivät usko mihinkään, että on agnostikkoja tai ateisteja, että mikä on sinun ja islamin suhtautuminen heihin? Joo, tietenkin profeetta Muhammedin esimerkki, että hänen aikanakin oli sekä pakanoja, että kun palvoivat erilaisia omilla käsillä veistettyjä puupatsaita, tai sitten kuuhun tai aurinkoon, tai sitten eivät uskoneet mihinkään. Eli se, että suurin osa ihmisestä valitsee sitä omaa vakaumuksensa, juuri mitä äsken sanoin, kun isät ja isoisät löydetään siltä uskonnossa, tai sitten yhteisö, missä eletään, että Jumala on lähettänyt islamin opin mukaan ihmiskunnalla kymmeniä tuhansia profeettoja. Eli Koranissa Jumala sanoo, että hän ei rankaise ketään ennen kuin selvästi varoittanut. Ja suurin osa ihmisistä oli uskottomia. Joko uskoivat johonkin patsaan tai tuleen palvoivat tai eivät uskoneet mihinkään. Jumala näyttää meille esimerkki. Hän kertaa toisensa jälkeen uudestaan ja uudestaan lähettää ihmisille varoittajaa. Kutsuu Jumalan tielle. Eli jos joku ei usko mihinkään, omalla järjellä, jos haluaa keskustella asiasta, niin kuin keskustellaan tässäkin tapauksessa keskustellaan, mutta jos hän on vakuuttunut omaan asiaan, kun profeetta Muhammed sanoi, että joku voi elää 80 vuotta, kun katsot hänen elämään päältä päin, hän voi näyttää, että hän on menossa helvettiin, mutta lopulta hän voi päästä paradiisiin, tekee jotakin tai parannusta. Tai toisinpäin, joku elää, että ihan kun näytteistä on varmaan paradiisin asukas, mutta sitten lankeakin synnintekoon tai jopa väärintekoon. Eli hän joutuu siihen, niin kuin se kuuluisa lämpökeskukseen. Eli toive on aina olemassa. Eli ihminen, niin kauan kuin henki lähtee, on yritettävä hänelle kutsua Jumalan tiellä ja vakuuttaa mahdollisuuksia mukaan. Kiitos. Mikä on islamin suhde tieteeseen ja erityisesti sellaisiin ihmisiin, jotka tieteen arvovallalla puhuvat Jumalaa vastaan, niin kuin vaikka Richard Dawkins? Joo, äsken sanoin, että Korani on sekä kauppankäyntikirjaa, yhteiskunnan elämästä kertova kirja, yhtä lailla tieteellistä kirjaa. Onko tässäkin 3 minuuttia vai? No, mä voin tuossa antaa esimerkiksi meidän kotisivullakin löytyy luettavaksi Korani ja nykytiete. Sen kirjoittaja on Ranskan akatemian professori. Eli myöhemmin hän itse kääntyi muslimiksi. Hän kertoi, että heitä kutsuttiin Egyptiin Faaraon ruumiin tutkimaan, joka mereltä löytyi.
Vähän sanotte, kun nämä tiedemiehet huomasivat, että tämä ruumis ei ollut vedessä kauan, suolavedessä. Raamatun kertomuksen mukaan hän hukkui veteen ja jäi sinne. Mutta Koranissa kerrotaan, että me otimme hänen ruumiinsa pois esimerkkinä tulevilla kansoilla. Siellä alkoi kiinnostus, sanoo. Ja sitten edes nuori muslimimies tuli ja kertoi hänelle, teidän seksivalistuksen on liian myöhä. Meillä satoja vuosia kerrottiin, miten lapsi syntyy. Käytettiin Korania. Eli tämä Koranihan on tullut 1400 vuotta sitten. Ja meitä syytetään vanhoilliseksi, että Koranissa ei saa tehdä mitään reformia. Koranissa Jumala kertoo yksityiskohtaisesti. Sanoi, että eikö uskottomat siis me olemme luoneet ihmiset pisarasta, joka takertuu, eli spermasta. Hyytyneestä verikimpalasta. Me saatamme sen turvalliseen paikkaan, äitin kohtuun. Teemme hänestä jauhetun lihan näköiseksi. Sikiö on todella alkuvaiheessa kuin pala. Ja sitten tulevat luut, ja me peitämme sen ehjällä lihalla. Sanotte yksityiskohtaisesti, ei ihminen tiennyt vasta 1900-luvun alussa keksi mikroskoopin. Sperman sisällä on hyytynyt verikimpale, ja todella kohtuun menee turvalliseen paikkaan. Sikiö on alkuvaiheessa ihan pala, ja valkoiset luut tulevat, ja sitten alkaa pikkuhiljaa peittää. Ei roomalaiset, ei kiinalaiset, ei arabi, ei kukaan ihmiset tiedä. Tai Koranissa kertoo, eikö uskottomat huomaa? Maailman kaikkuus oli kaasu. Me erotimme sen toisistaan. Kun Herra keski tulka esiin, silmän räpäyksellä kaikki on luotu. Mikä tänään nykypäivän tiede sanoo? Maailman kaikkius on ollut kaasu. Mitä tapahtunut? Big Bang. Koran ei sano Big Bang. Sanotte silmän räpäyksellä. Siis 1400 vuotta sitten on tullut, mä voin kertoa vielä paljon muitakin, mitä nykytiede vahvistaa, mutta varmaan aika ei riitä. Mikrofoni otetaan käsistä. Ajoitus oli täydellinen, vastaus kesti 2 minuuttia 52 sekuntia. Mutta sama kysymys Hannulle ja palaan sen jälkeen tähän listaan. Eli kysymys on, että mikä on kristinuskon ja tieteen suhde, erityisesti ottaen huomioon, että on sellaisia tiedemiehiä, kuten Richard Dawkins, jotka kiistävät kaikki jumaluudet? Mä en tätä Dawkins-keskustelua viimeisen päälle ole seurannut, mutta mä sanoisin asian näin, että mä ajattelen, kun katsotaan Raamattua, että siellä missä ihmiset on etsinyt Raamatun Jumalaa ja löytänyt hänet, siellä ihmiset on vapautunut taikauskosta ja siellä on ikään kuin vapautunut tutkimaan ja etsimään. Ja se on esimerkiksi, mä ajattelin just, että me nähdään, että juuri Raamatun antama ikään kuin luottamus Jumalaan ja Jumalan antamiin lahjoihin avasi mahdollisuuden esimerkiksi länsimaisen tieteen ja kaiken tämmöisen kehittymiselle tuosta keskiajasta niin kuin eteenpäin. Et siinä mielessä mä näen, että jos katsotaan maailmaa laajalti, niin taikauskoa, ikään kuin se, että ihmiset ei hahmota, mikä on Jumala ja mikä ei ole Jumala, se saa aikaan sen, että ihmiset on toisten ihmisten kontrollin alaisuudessa tai pelon alaisuudessa, kun kristinuskon sanoma vapaudesta on vapauttanut ihmiset löytämään kutsumuksensa ja se halu rakastaa ja palvella on saanut sitten aikaan eri tavoin Jumalan antamien mahdollisuuksien löytämistä. Tämmöinen niin kuin epätieteellinen vastaus. Kiitos. Palataan tähän ennalta lähetettyyn listaan, jossa seuraava kysymys on Hannulle. Mikä on kristinuskon opetus tasa-arvosta, perheestä, miehestä ja naisista? Ole hyvä. Joo, mä ajattelen näin, että me suurin osa, me nähdään, että yhteiskunta on ollut vahvasti patriarkaalinen ja silloin kun koko vanha testamentti kertoo siitä ja sitten me nähdään, kun uusi testamentti kertoo, mitä Kristus opetti ja mikä oli kristillinen seurakunta, niin siellä puhuttiin siinä, että Kristuksessa ei ole miestä eikä naista. Ei ole orjaa eikä vapaata tai ei ole eri arvoisia rotuja. Eli kristinusko sanoo radikaalisti sen, että Jumalan edessä kaikki ihmiset on samanarvoisia ja kristityistä tuli tämmöinen uusi liike, joka sanoi, että kenelläkään ei ole oikeus orjuuttaa toista eikä suhtautua toiseen, että se on alempi ja
huonompi. Tämä on niin kuin mun mielestä se selkeä niin kuin lähtökohta kristinuskossa, joka kristinusko on radikaalisti. Me voidaan sanoa, että jos katsotaan maailmalla, ollut poistamassa orjuutta ja epätasa-arvoa ja niin päin pois. Mutta sitten kun mietitään, mitä kristinusko opettaa perheestä, niin mä ajattelin just näin, että mä oon puhutellut se, että kun on täysin tasa-arvoinen mies ja nainen, Jumalan edessä yhtä arvokkaat. Sitten kun ne menee naimisiin, mitä Raamattu sanoo siitä? Raamattu antaa semmoisen ohjeen miehelle. Rakasta vaimosi, kuin Kristus rakasti seurakuntaa. Uhraa itsesi hänen puolestaan ja näe, että Kristus sulle esimerkkinä, kuinka sä rakastat vaimosi. Vaimolle, Raamatun sana sanoo taas, että niin kuin seurakunta luotti Kristukseen ja halusi seurata häntä, niin sanoi vaimolle, että ole alamainen miehellesi. Mitä tämä tarkoittaa? Tässä ei ole käskystä kysymys, vaan kysymys on ennemminkin siitä, että ne ihmiset, jotka haluavat elää kristityn elämää, niille sanotaan näillä sanoilla oikeastaan hirveän vahva kuva siitä, mitä tarkoittaa itsensä kieltäminen ja toisen rakastaminen ilman, että siinä on mitään vallankäyttöä tai toisen hyväksikäyttöä. Meidän ongelma on usein ollut se, että ihmiset, jotka ei tunne Jumalaa, on ajatellut, hei, naisen pitää alistua ja on alkanut alistaa naista. Sen sijaan, että miehet olisi nähnyt, että miehen kuuluu niin kuin Kristus rakastaa vaimoaan. Ja se on tarkoitus taas se Raamatun kohta alamaisuudesta kuuluu siitä, että naiset, jotka pohtii, mihin Kristus maa kutsuu, löytää siitä taas Jumalan puhuttelun itselleen. Eli siinä mielessä Raamattu antaa semmoisen jännän ajatuksen, että mies ja nainen on oikeastaan luotu kuvaamaan Kristusta ja seurakuntaa. Eli se on niin kuin jännä ulottuvuus, jota niin kuin tässä vuosien myötä hitaasti on alkanut niin kuin paremminkin oivaltaa. Mikä se kysymys oli tässä miehestä ja naisesta? Eli siinä mielessä mä ajattelen näin, että kristinuskon, myös sanat, mitä kristinusko opettaa niin kuin seurakunnasta, kuvaten sitä paikkana, missä toiset rakastaa toisiaan, tukee toisiaan, välittää toisiaan, ne on yhtä hyvin niin kuin kuvaa sitä, että millainen perheen tulisi olla. Et siinä mielessä seurakunta ja perhe, Raamatun määritelminen lähestyy hyvin toisiaan. Kiitos. Nyt meni hiukan yli, joten sinäkin saat puhua hiukan yli. Oletko samaa mieltä, että millainen on islamin opetus tasa-arvosta perheestä, miehestä ja naisesta? Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Järjestys meni sillain perheestä, miehestä, naisista ja tasa-arvosta. Niinkö? Ensinnäkin perheasioista. Me puhutaan, että naisten alistamisesta ja paljon islaminuskossa mukaan naisia alistetaan. Ensinnäkin me uskomme, aikaisemminkin tuli muutamassa yhteydessä esiin, että tuomionpäivä on olemassa ja tilinteko on olemassa. Jumala sanoo Koranissa, ei ole hiukkasen verran hyvää eikä hiukkasen verran pahaa, joka ei tuotaan esiin tuomionpäivänä. Esimerkiksi perheasioissa Korani sanoo, jos joudutaan päättämään jostakin asiasta, keskustelkaa keskenään. Jos ette pääse yksimielisyyteen, mies saa päättää. Ensinnäkin keskustelkaa ei tarkoittaa tapelkaa. Siis keskustelkaa. Asia voi olla jossakin tilanteessa yksinkertainen. Sitä voidaan olla yksi mieltä. Mutta joskus voi olla todella kipeä kysymys. Mutta pakko tehdä päätös. Kumpikin ei osaa sanoa. Jumala sanoo naiselle, sinä olet vapaa. Mies, tuomionpäivänä sinä tulet minun eteeni. Päätä. Eli jos sinun päätöksesi aiheuttaa ihmisillä, perheillä, ympäristöllä, eläimillä johonkin harmi, vahinko, sinä joudut tilille. Eli se ei antaa miehelle ylivaltaa. Päinvastoin sanot ja vapisee, kun päätet, tulet minun eteeni. Eli islamissa on tällaista. Ja toinen asia Koranissa, esimerkiksi kun puhutaan, tuohan on sanottu, kun kristinuskossa ei ole naista ja miestä, vaan on ihmistä ja niin edelleen. Tosi islamissa on kyllä naista ja miestä. On ollut yli 1400 vuotta sitten Koranissa. Naisten suura on olemassa. Jumala sanoo Koranissa,
Ken tahansa tekee hyvää, olkoon hän mies tai nainen, kun hän on samalla uskovainen. Hänet me totisesti annamme viettää onnellista elämää ja sellaisesta me maksamme hänelle palkaa. Tai käykö paratiisin teidän vaimonne ja teitä tehteen onnellisiksi. 1850 vuotta sitten kristikunta Euroopassa ja Ranskassa kokoontui ja keskusteli. Tätä asiaa me keskustelimme, onko siinä 8 vuotta, tuolla naapuritalossa Hervannan kirkossa, muslimikristitty dialogissa. Siinä oli silloin herra Pihkala oli piispa, Tampereen piispa. Siinä tilaisuudessakin sanoi, että 1850-luvulla kristikunta keskusteli sitä, että onko naisilla samanlainen sielu kuin miehillä, pääseekö paradiisiin tai helvettiin. Vai onko naisilla samanlainen sielu kuin eläimillä, katoako kuolta. Herra Pihkala sanoi, että luterilaiset ei ollut kyllä mukana.